Uuden tallin esittely. Eli aloitetaan tästä. Eli ekana, tää on siis aika iso. Niin. Eka tässä on tämmönen heppo, mikä hyppää tälleen. Mä en halua, että tää on mikään ratsastusponi, koska mulla ei ole tällä hyviä varusteita. Paitsi nää ois ehkä hyvät. Nää on tämmöset varusteet. Nää ois ehkä hyvät tälle. Mut mä en vaan nyt. Koska tän asentokin on vähän hassu tämmönen. Sitten kun jos tää menee käyntiin tälleen, niin mä en halua käyttää tätä. Joten tää on joku patsas tässä. Sitten tässä mennään vähän eteenpäin. Tässä on lunta. Sitten niin täällä on esteet. Ja niin, sitten täältä toisella puolella on täällä on purula, niin kuin varmaan näettekin. Ja sitten täällä on tämmönen, millaiset on niinku purula. Noin. Sitten lunta, koska mä laitan mun tallialle lunta, koska tää näyttäisi meitä vähän tyhmältä. Lunta. Sitten täällä on kahvio. Se on vähän sustukussa. Niin, sitten tässä on auto. Tälle ei ole niinku ketään. Mut sit tässä on traikku. Siellä on jotain tämmöstä heinäjuttua. Semmosta, ja sit sieltä on tulossa Milla ja Lady. Lady on siis noin. Sitten, jos mennään vähän eteenpäin, niin täällä on tää kahvio. Niin tässä menee Roosa. Roosa menee näitä rappusia ylös. Sitten tässä on jotkut kukat. Miksi ne on hienot siinä. Sitten on puu. Ja tässä on tarhat. Niin täällä on myös lunta. Niin kuin varmaan näettekin. Niin tässä on tässä on nuppuponi. Sitten tässä on Carlos. Tää näyttää vähän käsille, jossa on värjestö ja harjas erilainen. Ei toi asento on sama. Sitten tässä on Risto. Tää loimi on ehkä vähän iso Rissolle. Mutta ei ollut mikään muutakaan. Kimalle. Nää siis kaikki on poneja, mitkä on tässä tarhassa. Kimalle. Lissu. No, näitä nimiä siis saa käyttää, koska mä en omista näitä nimiä, koska osat on ihan seistä oli Ramboltakin. Tässä on Rölli. Mun Rölli on yksi mun lempiponi. Sitten tässä on Jemina, se on juuri tässä taroillalleen. Jemina. Täällä on vähän valoa täällä tallissa. Niin, Jemina. Noin. Sitten tässä on joku tämmönen, täällä on jotkut löytötavarat. Siellä on tämmönen hattu, siellä on joku leppu. Näin, sitten tässä on joku, voi mennä sinne. Sitten mennään ikään tuohon. Nyt käännetään. Niin tässä on siis maneesi. Tonne vähän lunta, koska tuolla ei ollut lunta, niin oho. Että kaatuu. Niin, maneesi. Sitten on varustehuone. Nyt tosta varmaan näettekin. Varustehuone. Siinä on näihin varusteisiin sopiva ukkeli siinä edessä. Eli siis tämä. Tää on tässä ei näy vuosiluku, mutta
Niin, mikä sillä on väliä? Eli siis tää on tämmönen, tän nimi on Heidi. Ja nämä varusteet kuuluu sille. Näin. Koska sopii näihin ja muutkin pystyy kyllä mennä näillä varusteilla jotenkin. Ja sitten, kun tämän oven avaa, niin täältä paljastuu varustehuone. Eli ekana tässä on, hei, no mitä täällä on? Niin, tässä on siis riimut. Tässä, näin. Sitten siinä vieressä on kaikki tällaiset porkkanat ja omenat. Sitten siinä on osattu varusteet, koska ei mahdu alle. Näin. Sitten tässä on ihan pöytä. Ja sitten tuossa on heppoherkkuja. Sitten täällä on muki ja tietokone ja sitten ensiapu. Sitten täällä on jotkut varusteet ja siellä on tämmöisiä juttuja. Sitten täällä on kypärät. Ja tässä on sitten varusteet. Joo, tämmönen tää varustehuone on ja sitten tässä on joku ovi. Ja muuten. Tässä on tuntilista. Siinä on tuntilista. Sitten siinä on tommoset. Tuolla harjapakin sisällä on joku se kumisuka. Eikä tää, mun mielestä tää ovi on ihan superhieno. Joo. Sitten kun mennään vähän eteenpäin, tässä on heiniä. 5 heinää, sitten tässä on joku mun kaverin tekemä suolakivi. Sitten heinää, sitten tässä on myös joku peruna, jauhopaketti juttu. Mä otan täältä nämä varusteet, nämä tippuu tästä telineestä. Nyt nämä kaikki nyt tippuu. Ehkä kun mä laitan yhden, kaikki tippuu. Joo siis sitten tää on joku skarkki, mitkä on tää sisään, mutta ne on vanhoja, koska ne on ollut tässä joku pari kuukautta, joku 10 kuukautta, joku ehkä vuodenkin, niin tää on joku lakritsisuolakivi, tai tää on suolakivi, mutta vähän eri värinen joku lakritsi, tai joku. Sitten on tallikoira, tän nimi on Tassu, Pörrö, tää on Pörrö, tämmönen tallikoira, noin. Sitten tässä on tarhat. Ja täällä on lumi. Täällä on lumi. Niin. Niin siis sitten, mä kuvaan tätä. Mulla on jossain tää piikki. Tässä on siis limppu. Mä en halua kuvata mun limppu. Tai mä en halua kuvata mun huonetta. Sitten, mikä tän nimi oli? Ruusu. Tähän pitäisi tulla 1 heppu, mutta se on nyt tunnilla. Täällä on heinät. Sitten, mennään vähän pidemmälle. Täällä on tietenkin kenttä. Niin. Sitten tässä on Anni. Anni. Tai jo tässä pääsen kentällä. Ja sitten tuolla on katsomo. Tuossa on Mia ja sitten tuossa on Tiina. Tiina. Niin, Tiina ja Mia. Sitten täällä ratsastaa. Tää oikeesti on ihan saakelin iso kenttä. Ja tää ratsastaa Ella.
Ja sitten tää hevonen, tai poni siis kuuluu tänne, mut niin. Tän hevosen nimi on Ali. Tää on siis mun kaverilta lainassa. Ja oliko joku muu hevonen? Niin siis tää on mun kaverilta lainas vielä. Mut siis, niin, Ella, se on mun oma. Kaikki on ihan mun omia. Paitsi tää hevonen on mun kaverin. Sitten, niin tää hevonen on siis Sveissalin Minni 71, eli Minni ja Hepat. Ja joo, laitetaan tää nyt kentälle ridaa. Sitten siirrytään viimeisen jutun pariin. Eli tää itse talli. Täällä tallissa on siis heppoi. Aika paljonkin. Tässä on siis nyt Aada ja Emma. Tänne siis saa valottaa. Tänne saa vihreän ja kaikkia tämmösiä. Mikä tää oli? Nää saa kaikkia valoja. Mutta tää on mun mielestä paras. Sitten saa tälleen. No sit saa, niin. Eli nyt mä esittelen nää ihan kaikki hapat. Elikkäs Bob. Freija. Täällä on siis heinää. Tommosis. Kaakaa. Meidän käteen on Luna. Miksu. Sini. Vauhti ja Papu. Sitten Mörkö. Ässä. No, nyt mä pystyn kyllä Pompula just näyttää. Pompula. Salama. Mä olin sanomassa Salami. Nelli. Ja Fiona. Jos meistä pitäisi valita joku, mikä olisi mun lemppari, niin ehdottomasti Fiona, koska Fiona on vaan niin söpö. Kattokaa nyt. No, tää on vaan niin hieno, mutta sit kun mä saan ihan sen Felixin, niin sit siitä tulee kyllä mun lemppari. Ja sit seuraavaksi on ehkä Fiona ja sitten on Pompula. Mut sitten on ehkä Limppu. Mä en ole ihan varma, Felix on sitten mun lemppari, kun mä saan sen. Mut Fiona on vaan niin hieno. Ja joo, tää on vähän eri tää Fionan, koska tohon pitää tulla luminkarsina, mut kun mä halusin ton talliin, niin se tuli sitten tohon. Ja sit tässä on kiviseinä. Ja sit tässä on joku hoitopaikka, missä voi hoitaa hevosta. Näin. Siinä mahtuu maksissaan joku 3 hoitaa hevosta. Ei 2 voi hoitaa hevosta. Jos on ponit, niin sitten ehkä 3, mutta jos on hevoset, niin sitten kyllä mahtuu 3 tai 4. Täällä on, tää näyttää täällä siis. Ja joo. Ja mutta sitten tässä on myös tää auto. Sitten täällä on kori, missä on kaikki tämmösiä aitoja ja kaikki tämmösiä vesilisteitä ja semmosia. Niin joo. Tässä oli tämän päivän tallin esittely ja joo. Ja muistakaa tilata kanava, koska me ollaan ihan tosi lähellä enää joku, jos mulla on 6 tai 5, niin sitten on enää joku
45 tilaajaa, että on 400, joten tilatkaa kanava, niin sit tulee 400 tilaajaspessu, niin sitä saa sit ehdotella sitä 400 tilaajaspessua. Sitten kun on se 400, niin saa lähetellä 400 tilaajaspessua. Niin. Ja tässä oli tämän päivän tallin esittely, joten moikka!